Tervetuloa. No niin. Oho, ei ole tosi hyvä kuva, mutta Matti, voitko avata mikin? Avaa mikki, kiitos. Joo, valmis. Kyllä. Mavlon, tervetuloa. Matti, mitkä juhlat? Mitä kysyn? Joo, mitä minä kysyn? Mitkä juhlat? Mitkä juhlat? Katso kuva. Mitkä juhlat? Se on syntymäpäivä, juhlia. Hyvä, joo. Syntymäpäivät. Syntymä. Mitkä juhlat? Syntymäpäivät. Kato. Syntymäpäivät. Tai synttärit, Matti. Okay. Synttärit, joo. Synttärit. Mitkä juhlat? Syntymäpäivät, synttärit. Kyllä. Kuka juhlii? Kuka? Se on lapsen juhlia. Kyllä. Kuka juhlii? Lapsi. Joo. Lasten juhlat. Kyllä. Lasten synttärit. Kuka juhlii? Lapsi. Lapsi juhlii. Mitä lapsi juhlii, Matti? Mitä lapsi juhlii? Päivä, kun hän oli syntynyt. Kyllä. Lapsi juhlii syntymäpäivä. Joo. Lapsi juhlii syntymäpäivänsä. Syntymäpäivä. Joo. Kuinka tai paljonka lapsi täyttää? Täyttää. 2 vuotta? 5 vuotta? Aina uksi. Se on mahdollisuus. Koska minä näen aina uksi kuntula. Paljonko lapsi täyttää? No, kuvassa... Kuvassa ehkä, jos vaikka tämä poika ja hänellä on syntymäpäivä. Paljonko lapsi täyttää? Paljonko? Ehkä, joo, paljonko lapsi täyttää? Yksi. Mikä vuotta? Se on täyttää? Täyttää. Nyt minä olen 20 vuotta vanha. Minä täytän 21 ensi vuonna. Okay. Joo. Okei. Okay. Paljonko lapsi täyttää? Ehkä lapsi täyttää 5 tai 6. Ehkä. Joo, lapsi täyttää. No, annetaan olla 5 vuotta. Joo. Täyttää 5 vuotta. Kyllä. Kynkillä yksi. Yksi vain, joo, mutta, mutta lapsi, siltä näyttää, että lapsi on noin 5 vuotta vanha tai 6 vuotta vanha, en tiedä, mutta kynttilä, joo, yksi kynttilä, kyllä. Mikä tämä on, Helena? Mikä tämä on? Kynkillä. Mä yritän nyt. Tämä. Oi. Onko tämä? Ei hattu. Onko tämä pulla? Vai? Kakku. Piirakka. Kakku. Kyllä. Syntymäpäivä. Syntymäkakku, joo. Joo. Syntymäpäiväkakku. Totta kai, ja kynttilä on siinä, joo, syntymäpäivä, kakku, täytekakku, joo, täytekakku.
Mitä lapsi tai kaikki lapset syövät yleensä syntymäpäivänä? Laulavat. Ei, mitä syövät? Syödä. Mitä syövät lapset Suomessa? Karkkia. Simpa. Karkkia, joo. Mitä muuta? Simpa. Limanat, ei? Syntymäpäivänä tai synttäreillä. Kyllä, juodan limsaa, limukkaa, kyllä. Pulle. Synttäreillä. Pulla. Joo. Kakkoa. Leivoksia. Leivonnaisia, kyllä. Leivonnaisia. Karkkeja. Vielä. Suomessa. Lasten synttäreillä, mitä syödä? Keksiä. Keksiä. Vielä. Mati, mavlon. Muffins. Muffinsia. Donitsia. Joo. Muffins and marshmallow. Bonbon. Suklaata. No suklaata kyllä. Marshmallow minä en tiedä. Miten suomeksi? No, on tosi pehmeä ja kaksivärinen. No kaksivärejä, valkoinen ja valian punainen. Kun sinä menee metsässä, sain laita marshmallow fire. Tulin? No, Jose. Me voidaan kirjoittaa makea. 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 Joo, ja sipsejä. Jaateloa. Jaateloa totta kai, sipsejä. Aina sipsejä syödään. Sipsejä. Jaateloa, kyllä. Joo. Makeaa. Karamelleja ja... Joo. Makeaa, eli makeaa. Ei perunasalaattia. Syödäänkö perunasalaattia? Oho, minulla on. Syödäänkö perunasalaattia? Lasten synttäreillä. Ei. Makkaraa, grillimakkaraa. No ei. Ei syödä. Kyllä, ei syödä. Pizzaa. Miksi ei? Pizza. Joo, joskus pizza. Ja juodaan kyllä limsaa. Joo, juodaan synttäreillä, lasten synttäreillä. Juodaan limsaa, kyllä. Mehua. Joo. Ja joku juo vettä. Mitä annetaan syntymäpäivänä? Mitä annetaan? Lahjat. Joo. Lahjoja, kyllä. Syntymäpäivänä annetaan lahjoja. Mitä lahjoja? Jelena, mitä jos menisit lasten synttäreille? Mitä no, lahjaksi? Jos on tyttö nukke. Joo. Jos on poika lielua auto tai lego. Legoa, kyllä. Legoautoja. Erilaisia leluja. Joo, leluja. Kiitos, kyllä. Joo. Mitä lahjaksi? Lapselle. Mitä lahjaksi? Leluja. Joo. Leluja. Lelu. Nukkeja. Autoja. Nalle. Kyllä. Voi olla hyvä lahja. Tai joskus rahaa. Kyllä. Joskus. Joo. Minun lapsi saa
vähän rahaa joka syntymäpäivä. Joo. Matti. Joo. Minkä ikäinen sun lapsi on? Hän täyttää 6. Täyttää 6 vuotta. Milloin? Päivä. Syyskuuta. Okei, syyskuussa. Syyskuussa. Hän täytti. Loppui. Hän täytti 6 vuotta syyskuussa. Joo, monesko päivä? 20. Hyvä. 28. Kato, onko oikein? 28. Hyvä. 28. Kyllä. Ja mitä sä annoit lahjaksi? Hänen kaverit. Minä maksoin juhlia hoplopisa. Okei. Eli tämä oli sinun lahja, oliko? Mitä muuta sun lapsi sai syntymäpäivän lahjaksi? Hän sai lempari lahja oli Lego. Lego, okei. Lego. Mun lapsi myös tykkää Legosta. No. Mutta hän myös sai vaatteita. Vaatteita? Joo, vaatteita. Vaatteita, uusia vaatteita. Uusia vaatteita, vaatteita, raha. Joo. Ja paljon kirjoja, like educational kirja. Lasten kirjoja. Yeah. Vai sinä hän tautu te jotain. Värityskirjoja. Joo. Värityskirja. Onko väritys kynä? Tussikynä? Joo, paljon tehtäviä. Ei väritys. Joo, ei tämä ole värityskirja. Se on paljon tehtäviä lapsille. Eli lapsi sai lahjaksi paljon niitä kirjoja, joissa on monta tehtävää tai paljon tekemistä. Kyllä, paljon tehtäviä. Okei, hyvä. Hei, entä vielä yksi kysymys mulla olisi. Mikä tämä on? Sininen ja päässä. Mikä? Päässä. Sininen ja pinkki ja punainen ja vihreä ja keltainen. Mikä tämä on? Kauppavaruste. Lapsella. Kuka tietää? Mavlon. Mati, Elena. Mikä se on? En tiedä. Hattu. Hattu? Juhlahattu. Kyllä. Kyllä, Elena. Juhlahattu. Teetkö sä juhlahattoja? Kuka tekee? Teetkö sinä juhlahattoja? Äiti tekee. Tai ostaa kaupasta. Joo, voidaan ostaa kaupasta kyllä. Tai joku tekee kyllä itse. Entä sinä, Mati? Teetkö sä juhlahattoja? No, minä en voi tekee mitään. En tee juhlahattoja. En voi. En tee juhlahattoja. Hyvä.
No niin. Suomessa lasten syntymäpäiviä kyllä juhlitaan. Juhlitaan lapsijuhli joka vuosi syntymäpäiviä, mutta esimerkiksi jos lapsi on yläkoulussa 7. luokalla, mä kirjoitan hetkinen, mihin mä kirjoitan, no ehkä tänne. 7. luokalla, kato, koulu, yläkoulu, lapsi on noin 13, yleensä kyllä on, joo, 13 vuotta vanha, yläkoulu, alakoulu, 6 vuotta, ja siis alakoulussa lapsi on 6 vuotta, yläkoulussa lapsi on 3 vuotta. 7. luokalla lapsi ei juhli enää syntymäpäivää. Okay. Joo, ei. Lapsi ei juhli. Kyllä. Noin 13-vuotias lapsi ei juhli enää syntymäpäivää. Ei. Ei. No niin. Entä sinun kotimaassa, Mati? Joo. Lasten synttäreitä juhlitaanko? Joo, esimerkiksi syntymäpäivä synttärit voi mennä elokuvaan tai diskoon tai Voi mennä leppaan, elokuviin, kyllä, elokuvateatteriin, leppaan. Joo, mennä leppaan. Tai kotona voi järjestää. Joo, järjestää jotain. Joo. Tai kotona voi järjestää pieniä juhlia. Vai mitä tarkoitat? Mitä kotona voi järjestää? Joo, ja syödä like snacks jotain pieniä. Vähän syötävää ja juotavaa. Joo, pienet juhlat. Joo, pieni. Kyllä, voi järjestää pieniä juhlia. Joo, vähän syötävää ja juotavaa. No niin. Joo. Juhlitaanko synttäreitä, lasten synttäreitä ihan joka vuosi sinun kotimaassa, Mati? Joo, kun me asuimme Meksikossa, meillä me järjestimme lasten juhlia piñata joka vuosi. Joka vuosi, kyllä. Joo, ja Suomessa. Jos lapsi on noin 13 vuotta tai 14 vuotta, jo yläkoulussa lapsi on, ei juhlita enää. Ymmärrättekö, Elena, Mati, Mavlan? Kyllä, joo. Minun lapsi ei juhli enää. Lapsi on 14 vuotta vanha, joo. Hei! Keitä lapsi kutsuu syntymäpäiville? Keitä lapsi kutsuu syntymäpäiville? Ystäville. Ystäviä, joo.
Sukulaisille. Kyllä, äiti kutsuu sukulaisia, lapsi kutsuu ystäviä, luokkakavereita kyllä. Koulusta. Joo, luokkakavereita, kyllä. Ja lapsi kutsuu. Kiitos, hyvä. Mennään eteenpäin. Pieni hetki. Katsotaan vielä. Eli lasten synttärit ok. Mutta nyt aikuisten syntymäpäivä juhlat. Joo. Juhlitaanko Suomessa aikuisten syntymäpäiviä? Juhliiko aikuinen syntymäpäivänsä Suomessa? Mitä mieltä olet, Mati? Mavlon, haluatko puhua? Aikuinen, ei lapsi, aikuinen. Aikuinen. Juhlivatko aikuiset Suomessa syntymäpäiviä? Mitä mieltä olet? Tiedätkö, juhlivatko aikuiset syntymäpäiviä? Helena, Mati, Mavlon. No, jos on iso juhla, jos on 50 tai hyvä. Tai eläkelän, hyvä. Tai syntynyt vauva. Joo. Okei. Tässä vuodet. 50. Joo. Pyöreät. Oho. Kirjoitin pyöreät vuodet. Jos on rippikuule. Kyllä, Helena. Kato. Tässä vuodet. Pyöreät vuodet, eli joo. 40, 30, eikö niin? 50. 50, kyllä. 60. Joo, 30. Kyllä. 50. Joo, 50 vuotta, 60, joo, ja 70. Kyllä. No niin. Pyöreät vuodet. Aha, joo. Mutta ei kaikki. Kato, jotkut ihmiset, ei kaikki, jotkut aha. Ihmiset juhlivat pyöreitä vuosia, kun ne täyttää 30 tai 40. Jotkut, ei kaikki. Mutta 50, 60, 70. Yleensä kaikki juhlivat. Joo, se on tosi isot juhlat, jos raha on. Isot juhlat. Kyllä. Helena, milloin täytät pyöreitä vuotta? Milloin? No, voi olla eläkellä. Kato, minä täytän pyöreitä. Täytän pyöreitä vuosia kahden vuoden päästä. Entä sinä? Eli 2 vuotta ja minä täytän pyöreitä vuosia. Juhlin pyöreitä vuosia. Entä sinä, Helena? 2 vuotta, 3 vuotta? No nyt minä 65. 5 vuoden päästä. Joo. No niin, 5 vuotta. Neljä. Okei. Neljä.
paasta. Kyllä. Joo, kyllä. 4 vuoden paasta. Aiotko juhlia pyöreitä vuosia, Helena? Haluatko sinä isot juhlat? No, joskus. Eli vielä 4 vuotta. Ei joka juhla. Kun sinä täytät 70 vuotta. No voi olla. Voi olla. En tiedä. Okei. Okay. Jos on terve. Kyllä, kyllä, kyllä. Joo. Missä? Missä juhlitaan? Kotona. Mistä? Kotona. Joo. Joo. Missä vielä? Missä juhlitaan? No voi olla ravintolassa. Ravintolassa, kyllä. No, tai teatterissa. Joo. Joo. Ulkomailla. Kyllä. Jotkut menevät ulkomaille ja siellä. Kyllä. Joo. Siellä juhlivat, kyllä. Matti, kiitos Helena. Matti, kiitos. Milloin sinä täytät pyöreitä vuosia? Kohta. Kohta. Tammikuussa täyttää 40 vuotta. No niin. Joo. Jopa. Täytän tammikuussa, eli ensi vuonna. Joo. Ensi vuonna. Ensi vuonna, joo. Joo, täytän 40 vuotta ensi vuonna tammikuussa. Tammikuussa. No niin. Pyöreitä vuosia. Aiotko juhlia, Matti? Haluat? On unelma juhlia. On mennä tanssimaan kaverille. Diskon. Ai kavereiden kanssa diskon. Joo. Baariin tai yökerhoon. No niin. Yökerhoon tai baarin, diskon. Latin music disco. Kyllä. Kuka maksaa, Matti? Kuka maksaa kaiken? Kun minä menen disco, me kusumme uksi vinia, bottle of wine. Me maksamme uksi vinia. Yhdessä? Joo. Maksatteko yhdessä? Joo. Okei, okay, eli erikseen. No niin. Eli sinä oot, mitä sä aiot juoda? Champagnea. Mitä? Aiot champagnea. Champagnea, joo. Siis sinä maksat itse. Joo. Joo, ja sinun kaveri maksaa itse. Ymmärränkö minä oikein? Joo. Joo. Ymmärrän. No niin. Hyvä. Okei. Mutta kun minun anoppi täytti 60 vuotta, tasavuodet, pyöreät vuodet, ja me maksoimme kaiken. Eli minun anopin, siis kaikki sukulaiset, hänen tyttö, hänen poika, hänen puoliso, ja muut sukulaiset. Mutta anoppi ei maksa itse. Päivän sankari, kenellä on syntymäpäivä, ei maksa mitään. Kaikki sukulaiset maksavat. Kuuletko, Matti? Joo, se on totta. Joskus kun me menemme väliin, kun joku on syntymäpäivä, o kun joku muuttuu ulkomaalaisille or joku tapahtumista. Me maksamme
me maksame, mutta... Ihminen itse ei maksa mitään. Joo. Okei, okei, okay. Kyllä. Joo, voi kerätä rahaa. Sinä annat 50 euroa ja toinen kaveri antaa 50 euroa ja joka kaveri antaa rahaa. Kerätä. Joo. Kyllä. Päivän sankari ei maksa. Joo. Ei maksa. Kyllä. Joo. Joo, yleensä Suomessa mä luulen, että ei se maksa, jos täyttää 50 vuotta tai 60 vuotta tai 70 vuotta. Joo, tasavuosia. Kyllä. Mitä sanotaan syntymäpäivänä? Mati, Elena, mitä sanotaan? Hyvä syntymäpäivä. Joo, vielä. Tai onneksi, onnea. Onnea, vielä. Hyvää syntymäpäivää, onnea, vielä. Mitä sanotaan? Onneksi. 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 Paljon onnea. Joo, onneksi olkoon. Paljon onnea, kyllä. Paljon onnea. Joo. Tiedättekö tuon laulun? Mitä lauletaan? Mikä laulu? Kuka tietää? Mati. Mitä kaikki vieraat laulavat? Paljon onnea, va? Kyllä. Paljon onnea, va. Paljon onnea, va. Paljon onnea, Mati. Paljon onnea, va. Kyllä. Joo. Ja annetaan lahkeja ja sitten syödä. Hei, aikuisten synttäreillä, onko mitään ruokaa, jos on tasavuodet 50 vuotta? Onko ruokaa, jos mies tai nainen täyttää 50? Kahvia ja teitä. Entä ruokaa? Juhlataan. Isot juhlat ravintolassa. Leivonnaisia. Ja Elena, ja ruokaa kyllä. Ja no, kakku, kaffia, teetä. Joo, ravintolassa. Jos juhlat pidetään ravintolassa, kyllä syödään ruokaa. Oh. Joo, salaatteja ja lihaa ja mä en tiedä kalle. Mitä kaikkea, mutta kyllä kalle. Syödä. Joo, mitä? Kalle, mus. Ja kalaa, joo kyllä, ehkä paistettua kalaa tai muuta lohta. Lohi. Joo. Joo, kyllä. Laatikko. Joo, laatikko ja miksi ei. Ja kun, jos minä täytän 42. Sitten ihan kotona perheeni kanssa jo kahvia, kakkoa, kyllä. Karkkia, sipsejä, niin kuin lapset. Joo. Mut jos mä täytän 50, minä kutsun paljon vieraita ja me mennään yhdessä ravintolaan. Joo. Ja syödään kunnolla. Ja saan lahjoja ehkä. Mutta se riippuu aina rahasta, budjetista. Budjetti. Onko sinulla rahaa tai ei ole rahaa? Kyllä. No niin, kiitoksia. Mulla on kohta toinen. Sitten seuraava tunti. Venäjän kielen tunti. Kiitos.
Kiitos. Kiitos, kiitos. Elena. Moi moi. Mate. Joo, kiitos. Moikka. Illalla tapasimme. Joo, tervetuloa. Joo, kiitos. Illalla. Kiitos. Moi. Moi moi. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.